Ollaan saavuttu kalastusreissulle tänne Ruotsin puolelle ja nyt ollaan iltakalassa ja kopastetaan pari eri lamppia. Tässä kerettiin jo pari päivää sitten käydä vähän tiedustelemassa, että onko näissä kallaa ja silloin tuli ihan hyvän kokoista ahventa. Ja haukka ja ahventa todennäköisesti löytyy ja niitä tänäänkin tavoitellaan ja mahdollisesti muitakin jalokaloja, se jää nähtäväksi, onko niitä näissä. Ja kaverin kanssa tosiaan täällä ollaan kalalla, niin katsotaan tuossa samalla, miten kaverille kaloja tarttuu ja katsotaan tuossa vähän myöhemmin, että mitä vieheitä käytetään. Eipähän siinä, niin laitetaan viehet siiman päähän ja aletaan heittelemään. Puisti on kiinnitetty ja tullaan tähän lammenrantaan. Se kirkas vesi ja tämmönen, ei mikään ihan älyttömän pikkuinen, mutta ei mikään iso tämä lampi. Tähän tullaan pikkuisia puroja ja jatkuu tonne eteenpäin toisiin lamppiin. Ja kokeillaan tänne tuommoista ihan punaista lottolippää ekana, niin tässä tosiaan on ihan hyviä ahvenia, tässä on nyt käyty aikaisemmin, niin ihan puolesta kilosta ylöspäin, niin lähdetään heittelemään, nyt ollaan ihan illalla, se on 11 aika, niin katsotaan, onko kalana illalla syönnillä, ihan päivälläkin on tullut, ja katsotaan paljon se kello on, niin tietää, että hän on paljon ollaan kalastettu, eli se on 10:30. Ruotsin aikaan. Laitanpa testaamaan. Tässä ekalla päivänä kun täällä kalastin, niin meni siimat, kuitusiimat ihan sotkuun, niin meni pari lottolippaa tuonne lampeen. Niin piti laittaa monofilisiima sitten paikalle, niin pystyt tämän kalastamaan kuitenkin. Ei kovin hyvin lennä, laittanut 0,13 monofiili, kun ei muuta ollut. Nyt on muuten kalaa kiinni. Irtos. Ja hyvä tärppi. Hyvän tuntunen tärppi. Ei. Aikaisemmin on kalastanut semmoisella kelta sinisellä lottolipalla ja sitten oli toinen oli sitten semmoinen ihan harmaa. Eli semmoisella nyt on kala. Nyt on ahven kiinni. Ei ole tämä kovin iso. Mutta ensimmäinen ahven kuitenkin. Semmonen 100-grammanen. Semmonen. Laitetaan tämä kasvamaan, ei me näitä oteta. Niin, täällä on kyllä ahvenen keskikoko ollut ihan hyvä, mitä on kalastettu. Yhteys lammessa vaan vettä ja tässä oli pari venettä tuossa rannassa, niin se oli jo sen merkki, että varmasti ei ihan tyhjä paikka oo. Kävi taas, nyt on kala, nyt on ahve. Seuraava. Ihan tuossa rannassa yritti ottaa. Vaikka sen kokkaa, olisiko ollut muutama 100 grammaa, ei mikään kiloinen ole kyllä. Nyt on kiinni heti. Tuossa on semmonen 300. Useampi tuommoinen hyvä ahve uipi. Piru arkoja oli. Tuossa ui puolikymmentä semmoista 200-300 grammaa väliä olevaa ahventa. Tässä rannassa on ihan tuommoinen 100-grammanen. Pikkusen varjo heilähtää, heti lähtee karkkoon. Nyt on kiinni. No niin. Semmonen 150. Otetaan tämä matka. Tämä on kuitenkin ihan paistiahve, vaikka iso okka. Heitän tästä vielä muutaman kerran ja sitten mennään pikkusen eteenpäin. Tässä on näitä ahvenia, mutta ei vielä mitään niin kuin yli 0,5 kilon kaloja ole tavoitettu. Tässä oli tosi hienoita ahvenia, niin heitelläänpä vielä muutaman kerran ennen kuin mennään eteenpäin. Heitellään tuonne vähän rannan suuntaisesti. Ja heti kävi kiinni. Tästä me saadaan varmasti joitakin ahvenia. No nyt on parempi. Ei oo iso. Mulla 150 heti. Siinä seuraavalla heitolla. Näin pieni ei vielä tästä lammasta ole tullutkaan, mitä ollaan saatu.
Nyt on parempi kala taas kiinni. Ei oo mikään kiloinen, mutta tota... on yhtä paremmin kuin 100 grammaa. Oo, on pari 100. Tuomon. Meneekö olla sama kuin nuo äskeiset, mutta... kokkelen nyt tosiaan tätä kuusamuistimen viikaria ja punainen väri, oikein ärtsyväri. Uskon, että kyllä syvyys riittää tässä lammissa tälle viehelle, että pari metriä luulisin löytyvän kyllä. Niin hyvästi kyllä uipi. Eli tosiaan tämmönen väritys. Punainen viehe värikoukulle. Ei oikein lennä monofiililla, mutta... kyllä mä tästä lähdetään vielä. Mun se hakoja pahasti pohjassa. Ei nyt isompi. Ei anneta ihan tuossa rannassa olla pohjaa asti mennä. Oliko tuo hauki vai ahve, mikä tuossa hyökkäsi? Todennäköisesti hauki. Mä en ihan sääkähtä. Todennäköisesti hauki oli sen verran äkänen tuossa hyöksy. Semmonen kiloinen kala joka tapauksessa. Mä en ihan sääkähtä. Se on kala. Se on hyvä ahva. On virkkiä kovaa. No siihenpä se. Tehtiin vähän tämmönen pieni siirtymä tänne eri puolelle lamppia. Tuossa on tämmönen mehtäsuikalle välissä ja lampi kiertää kapeampana tänne puolelle. Tässä ei vielä käytykään ennen. Kopastan tästä nyt ja mennään tuonne takaisinpäin pikkuhiljaa rantoja pitkin. Katsotaan, tuleeko tästä väliltä mitta. Tuolla oli, kun mennään eteenpäin sitten, niin semmonen kohta, mistä tuli viimeksi kalaa kanssa. Tähän mennessä on ollut kyllä, hei hitto, niin yhtä kalaa kiinni. Ei tunnusta miltä kovin iso. Niin tähän mennessä on ollut kyllä heikko, että ei tullut yhtä iso. Tämäkin on semmonen samanlainen 150, että ei oikein nyt oo. Kaveri sai tuossa semmosen puolikiloisen ja sitten kohoongilla tuli yksi semmonen. Mitähän se oli? Sama koko lukka. Eikä tiedä, mikä muukka olisi paremmin vie kuin tuo. Mä katson tuon taskalaki. Normi lippaa voisin muuten käyttää, mutta huonolla syönnillä, mutta se ei kelle ennen mihinkään. Nyt ei ole mukana mitään semmoisia painotettuja lippuja. Nyt on kiinni. Onko vähän parempi? Ei oo, se on sama koko luokka. Aivan täysi. Semmonen 100-150. Äskenen ahven laitettiin kasvamaan, se oli 100 grammaa. Niin katsotaanpa saadaanko tästä lisää. Yhtä isompaa. Nyt on parempi. Nyt on parempi ahve. Nyt on varmasti lantava iso. No niin. Nyt saatiin ensimmäinen ihan paremmin ahveja tälle päivälle. Noin, tämä on jo... mitä tämä on? Melkein 300 voi sanoa. Paremmin, ei tämäkään vielä niin kuin hyvä ole.
siihen näin, mitä meillä oli tässä aikaisemmin. Mutta ihan hyvä, niin mä taju pois ja yksi kiduskari tuosta poikki noin. Katsotaan vielä, miltä se näytti. Onko mihin? Itse kun nyt rupeen tätä kohta kahtomaan, niin nyt vasta aletaan olla siinä kohdassa, missä tuli niitä kaloja. Minä kahtoin, kun tuossa oltiin edellisessä niemessä, se oli se kohta, mutta ei se ollutkaan, kun se oli tämä. Nyt on parempi. Nyt on iso ahve. Nyt on helee kuti iso ahve, jos on ahve. Tai sitten on hauki. Jos on ahve, niin nyt on kiloinen kyllä ihan varmasti. Tämä kun näkisin, niin se on tärkeä. Onko ahve vai hauki? Sen kun näkisin, niin se on tärkeä. Elää irtoa ennen sitä. Ei saakille mikään ahven. Nyt on poit kiloinen ahve. Tulihan se siellä, jes! Nyt on komia. Nyt on komia ahven. Haavi on täynnä kallan, ei kärsinyt sitä ottaa. Kahtukaa mikä ahve. Siis kahtukaa oikeasti. Siis ihan älyttömän komia. Voi hyvänä aika. Heti kun tarppasin, niin mä, että nyt on parempi kala. Pelkästään nyt on haaki, mutta oli piru ahve. Ja tuohon mustapunaiseen lotto otti tämä kaveri. On kyllä komia kala. Katsotaan tuossa vähän ajan päästä tuo paino ainakin. Pittuutta en tai kehätä ottaakaan, mutta ainakin tuo paino tuota ahvena. Laittoi verestymään, niin katsoi se vähän huomioon. Ei ole mikään ennätysahve, mutta veikkasin, että jos ei kiloinen ole ihan, niin on se ainakin yli 800. Komia ahven kerta kaikki. Heitellen tässä vielä jonkun verran, tuo kello lakkaa tässä juosta, että kerettään sinne seuraavalle paikalle. Tässä on tuo rantaa vielä eteenpäin, niin heitellen tästä. Jotenkin heittää, jos ei kuulu mitään, niin nyt on taas ahve. Nyt on ihan hyvä on tuonne ahve. Semmonen parisatainen. Otetaan tämä ruokakalaaksi. Kyllä se näkyy tuo ahven syövän kuitenkin, kun sattuu oikealle kohdalle. Ei ollut viehestä kiinni. Tässä kun näkyy olevan tätä kallaa, niin näkyy kilivan syövä. Eikä tarvitse tosiaan heittää tuonne ihan älyttömän kauas. Sitten näkyy nuo kalat, että on tuossa 10 metrin päästä rannasta. Nyt on taas ahve. Tämä ei ole kuin semmonen 100-grammanen. Tämä reilu 100-grammanen, ei kehätä noin pientä ottaa tässä kuitenkaan. Jos normaalisti olisin, niin voitais ottaakin, mutta ei oo kovin iso. Otetaan kasvamaan. Tultiin tähän lähtöpisteelle, niin katsotaan nyt paljon tuo iso ahven painaa. Niin veikkasin silloin, kun sain ylös, että semmonen reilu 800 pitäisi ainakin olla. Ei semmohan ihan kiloinen olla, niin eikä ookaan, kun sen verran hoikka. Niin katsotaan. Iso on selvästi näistä, mitä itse sain. Ei se oo ku semmonen 700 grammaa. Äkki se valehtelee, kun noita 300 siihen alle tulloo, niin komia ahven kuitenkin. Niin. Lähettää sitten seuraavaksi sinne toiselle lammelle ja katsotaan, minkälainen syönti siellä on. Tästä on hyvä jatkaa. Nyt on hyvä kalaa kiinni. Onkohan ahve vai mikä?
Nyt vettää melko lailla. Tultiin tosiaan tähän toiselle lammelle, niin tässä yksi tuommoinen kaksitainen tuli ja nyt on toinen parempi kiinni. Tämä on kyllä iso. Toivottavasti pysyisi kiinni. Mä otan puoli kiloa. Joo, se meni sinne rantaan. Katsotaanpa sieltä. Oli pakko, kun ei ollut haave tässä. Tätän tuon haave tuohon vähän lähemmäksi, niin ei ollut aikaa sitä ruveta tästä ottamaan. Eli tämmönen puolikiloinen ahven tuli, niin jatketaanpa heittelyä. Tuossa näyttäisi, että olisi useampia ahvenia, niin semmonen parisatainen tuli ekaan ja sitten tämmönen puolikiloinen heti seuraavalla heitolla. Niin onko miota ahvenia? Niin tämmönen oikein iso vesistö, nyt ei tuonne kauas näe, kun on niin usvaa, niin varmasti on isoja ahvenia tässä ja saattaa muutenkin hyvää kalla olla. Niin jatketaanpa vielä, minkälaisia ahvenia tälle illalle tuleekaan. Niin. Kaukaisuudessa näkyy tunturit ja sitä kohti lähdetään heittelemään, myös sieltä lisää noita ahvenia löytyy. Tässä ihan useampia kaloja voisi hyvällä tuurilla olla. Tuossa seuraa kalaa tuota lippaa. Tuli aallot perässä vaan ei kelevannut. Tuossa käytti aluksi kokeilemassa, mistä viime kerralla pari päivästä saattui. Siinä oli hiljaista. Tässä ei olisi varaa kiertää tätä lamppea pitemmästikin ja varmasti löytyisi kallaa monesta kohdasta. Kokeillaan nyt kuitenkin muutamasta kohdasta ennen kuin lähdetään pois. Komia A. Katsotaanpa miltä se näyttää. Semmonen 400-500 grammaa. Tuo on tuo kätevä tämä kumihavashaavi, kun ei jää tuo uistin tuonne, tai ainakaan koukkusta ei jää kiinni tuohon havakseen. Semmoinen 400, ne sanottako näin. Ensi heitolla. Tässä on semmoinen metrin verran vettä suurin piirtein tässä rannassa ja tuommoisia isoja kiveen lohkareita näkyy. Ainakin tuonne 5 metrin päähän rantaa ja varmaan mennään pitemmästikin. Aika karut on nuo rannat silleen, että ei mitään isompaa heinikköä tai lumpeita ole tuolla. Tuossa on 20 metrin päässä vielä tuommoinen niemenokka, missä yksi kivi tuossa pinnassa, niin kokeillaan sieltä vielä ainakin. Tultiin tähän viimeisen kohtaan, miten ajateltiin aluksi. Niin kokeillaan tästä. Tässä on vähän syvemmät heti nämä rannat. Varmasti 1,5 metriä. Isoja kiviä edelleen. Eka heitolla tämmönen 50 rammanen. Päästään se vielä kasvamaan. Nyt olisi vähän parempi ahven todennäköisesti. Ei mikään kilon luokka, mutta katsotaan mennäkö 300 grammaa. Siinä on toinen tullut perässä. No, nuu. Siinä toinen ahven tosiaan tuli tämä saaliksi saadun perässä. Ei tämä ole kovin iso, mutta semmonen kaksi puokki kuitenkin. Pikkusen vielä suupielistä kiinni, niin oikein niin hyvä ruoka-ahven. Tällä reissulla ei vielä kilosta tullutkaan, mutta ei niitä ruokakaloksi tarvitse tulla. Ruotsin reissu alkaa olla päätöksessään ja lähdetään tässä pikkuhiljaa nukkumaan ja huomenna kohti Suomea ajelemaan. Ja tänään oli tämmönen vähän nihkeämpi päivä. Ihan ok ahvenia tuli, mutta ei ollut niin isoja mitä aikaisempina päivinä. Ja pienempää tuli kyllä ihan ok. Tämmösiä, sanotaanko 4-5 gramman ahvenia tuli ihan,
ihan ok kaverille ja mulle, ja sitten yksi oli se 700 rammanen vähän reilu, minkä punnihin. Ja tämmösiä nyt tuli tältä lammelta. Aletta pikkuhiljaa tosiaan lopettelemaan. Tältä illalta kalastellua ja mukavaa vaihtelua noihin ommin paikkoihin ja Suomen vesiin. Ja suosittelen kyllä lämpimästi, kuka vaan kerkee ja on mahdollista käydä, niin täällä on kyllä hyviä kalavesiä tarjolla ja luvat on halapoja ja näin poispäin. Eikä siinä. Kiitos kun katsot videon ja palaatta ensi kerralla asiaa. Ei muuta kuin morjentti.